Joo, tervehdys vaan kaikille. Juuso Nieminen Valvirasta. Teen siellä aluehallintovirastojen ohjausta, anniskelu- ja väittäismyyntilupa-asioissa ja sen lisäksi olen sitten myöskin näiden sähköisten järjestelmien kanssa jossain määrin tekemisissä. Niin käydään nyt sitten läpi tämän sähköisen lausuntojärjestelmän käytännön toimintaa. Ajattelin tämän hoitaa nyt sillä tavalla, että käydään läpi se, että millä tavalla lausuntopyyntö tehdään, millä tavalla siihen vastataan käytännössä koko prosessi alusta. Eli ensimmäinen asia tämän lausuntojärjestelmän käyttöön saamiseksi on pitkältikin se, että kuntapuolelta ollaan aktiivisia, ollaan yhteydessä alueen alkoholitarkastajaan. Sen jälkeen niin Valvirasta voi pyytää osoitteesta alkoholi@valvira.fi käyttäjätunnukset tuohon järjestelmään. Ja sen jälkeen, kun ne tunnukset on saatu, niin alkoholitarkastaja voi lausuntopyyntöjä alkaa tehdä. Näytän nyt sitten käytännössä, mistä tämä lausuntojärjestelmä löytyy. Eli Valviran nettisivuilta kohtaan alkoholi. Ja täältä ihan sivun alalaidasta löytyy sitten palvelut viranomaisille. Toistaiseksi tämä on nimetty seutulausunnoksi täällä, mutta kuten Ismon ja monen muunkin puheenvuorosta kävi ilmi, toi nimi ehkä on jo niin kuin aikansa elänyt ja on varmaankin syytä sitä päivittää. Ajatuksissa on ollut ainakin nyt tässä vaiheessa nimetä se ehkäisevän päihdetyön lausunnoksi alkoholilupa-asioissa. Mutta varsinainen järjestelmä löytyy siis tuon linkin takaa ja siihen kirjaudutaan käyttäjätunnuksilta, jotka siis tosiaan saa Valvirasta. Täältä näyttää siis alkoholitarkastajan näkymä, kun tänne järjestelmään kirjautuu. Automaattisesti järjestelmä avaa haun, jossa näkyy kaikki tehdyt lausuntopyynnöt ja kaikki saadut lausunnot. Niitä on kahdenlaisia. On poliisilta saatavia lausuntoja, näitä seudullisia, tai siis ehkä sen päihdetyön lausuntoja. Ne on tässä kahdella eri välilehdelleen. Niihin pääsee sitten tutustumaan diarinumeroa klikkaamalla siihen, että mitä ne tarkemmin pitää sisällään. Mutta varsinainen lausuntopyyntö alkaa sillä, että klikataan tuosta tee lausuntopyyntö, valitaan lausuntotyyppi, sitten haetaan alkoholielinkeinorekisteristä diarinumerolla hakemuksen perustiedot. Ja näin järjestelmä ne sieltä noukkii. Siitä näkyy hakemuksen perustiedot, minkälaista asiaa on haettu, anniskelupaikan perustiedot, osoitteet, puhelinnumerot, niin edelleen. Asiakaspaikat. Ja sitten niin tässä on hyvin vähän täytettäviä kohtia. Eli minne lausuntopyyntö halutaan lähettää, mihin mennessä lausunto pyydetään antaa. Oletusarvoisesti tämä tarjoaa 2 viikon aikaikkunaa lausunnon antamisella, mutta se on sitten ihan tapauskohtaisesti muutettavissa. Asian käsittelee lisätietojen antaja ja sitten varsinainen lausuntopyyntö kirjoitetaan tuohon avokenttään. Tähän on mahdollista myöskin lisätä liitteitä, jos on jotain sellaista materiaalia, joka lausunnon antamisessa saattaisi olla hyödyllistä. Sen jälkeen sitten esikatsellaan, että näyttääkö siinä olevan kaikki tarpeelliset asiat. Mikäli näin on, painetaan lähetä. Tässä vaiheessa se lähtee sitten tämä lausuntopyyntö sinne lausunnon antajapuolelle ja samalla lähetetään sähköposti siitä, että olisi uusi lausuntopyyntö nyt odottamassa, niin tämän lausunnon antajatahon ilmoittamaan sähköpostiosoitteeseen.
Katsotaan sitten seuraavaksi, että millä tavalla se lausunto annetaan tässä järjestelmässä. Näkymä lausunnon antajalla on hyvin samanlainen kuin lausunnon pyyntäjällä. Eli tässä näkyy saapuneet lausuntopyynnöt heti alkuun, mihin ei ole vielä vastattu. Lausunnot välilehdeltä näkyy sitten aikaisemmin annetut lausunnot, mitkä on aviin annettu. Eli tästä jos nyt sitten niin lähdetään vastaamaan tuohon lausuntopyyntöön, joka äsken tänne laitettiin. Tuosta diarinumeroa klikkaamalla aukeaa tämä äsken järjestelmään saapunut lausuntopyyntö. Tässä on mahdollisuus sitten niin tallentaa PDF-muotoon toi lausuntopyyntö, ja sitä kautta sitä on ehkä helpompi käsitellä sitten, toimittaa muille tahoille nähtäväksi ja ottaa sitten vaikka printtiä lausuntopyynnön sisällöstä. Varsinainen lausunto kirjoitetaan sitten tänne alalaitaan. Tässä on näitä, mitä aikaisemmin käytiin läpi. Alkoholilain 21d-pykälän mukaisia asioita ja vähittäismyynnissä asianmukaista toimintaa koskevia kohtia. Tämä on tämmöistä vähän niin kuin tukilistaa sille, että mitä ne asiat on, mitä aluehallintovirasto lupakäsittelyn yhteydessä sitten niin arvioi, ja tämä on ikään kuin se perusasia, mihin kantaa pyydetään ottaa. Tarkemmat perustelut, siihen mahtuu 2000 merkkiä tekstiä, jos ei riitä tai on liitteitä laitettavaksi, niin ne pystyy tästä sitten lisäämään. Ja sitten kun on valmista, niin painetaan esikatselu. Ja lopuksi vielä pitää muistaa se tuosta lähetä-napista lähettää. Ja tämän jälkeen siitä lähetetystä lausunnosta voi vielä avata tämmöisen tulostusversion, jos haluaa sen sitten arkistoida johonkin paperiarkistotyyppiseen paikkaan esimerkiksi. Mutta tässäpä pähkinänkuoressa lausuntojärjestelmän toimintaperiaatteet. Kiitoksia.